Hyvää itsenäisyyspäivää. Tultiin Sissin kanssa ihmettelee tätä kaunista suomalaista luontoa, joka meille on annettu. Tänään ei sen ihmeellisempiä. Tänään vaan niin itse mietin sitä, että on hienoa, että meillä on tämmöinen maa. Hienoa, että edelliset sukupolvet on sen meille säilyttänyt. Usein nostetaan sotaveteraaneja. Teen samoin. Kiitos heille. Sotaveteraanit ei ole kumminkaan ainoita, jotka tätä meille on turvannut. Kun puhutaan luonnosta, niin nostaisin erityisesti luonnonsuojelun veteraanit. Sotien jälkeen meinaan sotakorvaukset oli raskaat. Luontoa käytettiin ymmärrettävästi. Täytyy saada kansakunnalle ruokaa, hyvinvointia, koulutusta. Metsiä kaadettiin, soita ojitettiin. Tehtiin paljon asioita, että saatiin talousasiat kuntoon. No, sehän oli tärkeää, mutta sen teollistumisen myötä niin menetettiin aika paljon luontoa. Näihin asioihin ruvettiin herää siinä 60-70-luvulla hiljalleen. Semmoinen yksittäinen, todella tärkeä, turhaan parjattu ja aliarvostettu oli Koijärven veteraanit. Koska Koijärveltä lähti liikkeelle tämmöinen ympäristötietoisuus ja tämän keskustelun tuloksena niin me voidaan metsästellä, kalastella, liikkua luonnossa. Meillä on puhtaampia vesiä, mitä oli siihen aikaan. Ja tuli ympäristöministeriö. Jokaisen suomalaisen tulisi olla luonnonsuojelija. Olit sä metsästäjä, kalastaja, retkeilijä, lintubongari. Kaikkien meidän elämäntapa menee, jos ei luonto pysy kunnossa. Muistetaan näitä itsenäisyyspäivänä. Kiitos veteraaneille. Oli aihe veteraaniudelle mikä tahansa. Hyvää itsenäisyyspäivää.